Terve taas. Nyt oltaisi sitten mökillä jahtireissun päätteeksi. Ja sä Markun kanssa mietitty, että me pari viljelmiä tehdään vielä ennen joulua. Ensimmäinen on semmoinen, että tehtäisiin yhteenveto näistä meidän reissusta, mitä me on täällä metästä. Meillä on ollut tosi hyviä reissuja, niin varmaan saadaan niistä aika hyvääkin tehtyä. Ja sitten mennään tuonne Nina ja Markun toiselle mökille ja siellä on hyvä kota. Ja meillä on tarkoitus siellä sitten yksi metso laittaa. Ja ruoan nimiä me ei vielä tiedetä, mutta kyllä me Markun kanssa sille hyvä nimi keksitään sille ruoalle. Huomenta. Pitäis taas metälle lähteä. Hirviäkö koko ajan vaan pitäis metästää vai? Mitä Markku on mieltä? Ei ole 4 päivän päässä, niin johan tähän rupeaa tuntua, että on paineita. Joo. Sopa näyttää tätä keliä, niin vähän vesisäättä luonnon. Joo, nythän turpeis ripsimään just. Ei se mitään, me lähdetään kävelemään tästä. Huomenta munkin puolesta. 15 minuuttia kerättiin kävellä ja aika makia näytelmä oli tässä joenvarressa odottamassa. Harvoin pääsee 5 metrin parvia katsomaan. Semmoinen 100 metriä niihin jäi matka, ettei siinä mitään mahdollista ampua ollut, mutta kyllä minä nautin katsomisesta. Meillä on nyt kuulkaa tässä arvotus. Me ei tiedä oikeaa ratkaisua, mutta tilanne meni sillä lailla. Siitä me ollaan varmoja, että Matin eestä pomppasi lintuja. Sitä ammuttiin 2 kertaa, tämä Matti ampui. Ja jälkimmäinen sattui. Se lähti tulemaan alaspäin siitä ja sitä lähdettiin sitten hakemaan. Ja päästiin niille hollille, missä se piti olla, niin mun versio on se, että tämä olisi se lintu, tämä hyppäsi maasta ylös. Samalla lähti jänis sitä vierestä, me jo vähän aikaa arpomatta kumpaa minä ammun. Ja mä päädyin, että no totta kai mä tämän teilaan sieltä alas. Mutta Matti, mikä se sinun versio oli? No mulla on aika lailla samanlainen versio, mutta mä en nähnyt sitä jänistä. Mutta mä näin vielä, että tästä lähti ruskia teeri kanssa. Ja mä näin, että yksi teeri hyppäsi puuhun. Joo, mutta se, että... Mutta sitä jänistä mä en niin nähnyt, että... Joo, mutta me käydään hetken päästä nyt sitten kiertämässä tämän alueen vielä uudestaan läpi ja katsotaan, että mitä täällä on. Tässä voi vielä olla niin yksi lintu. Kyllä, mutta joka tapauksessa yksi lintu on repussa. Sitä ei enää oteta pois. Reilu 3 tuntia on käveleskelty ja täytyy sanoa, että on tämä ihme paikka. Me on nähty 6 mettoa ja... Teeriä en minä pysty enää laskuissa, mutta pitkälle 10 ja molemmilla on mahdollisuus päästä ampumaankin. Päätä pitää oikein puistaa, että mihin paikkaan se Matti on mut tuon. Jatketaan. No, on kyllä lintupaikka. Eilistä lintua arvuuteltiin, että kenen se on, mutta tästä ei ole 2 puhetta. Se on herra Benellin. Joo, mä heti näin, kun nämä ammutti, että se tipahti. No Matti, aamupäivä on kierrelty. No onko me kierretty koko päivä? Paljonko se kello? Varti yli 2, reilut 5 tuntia. Joo, ollaan me varmaan jo 12-13 kilometriä kävin. Kovasti oli lintu. Teeriäkin oli niin, että ei laskussa pysy. Niitä 2 repusta. Mettot oli helpompi laskea ja riekot. Joo. Niin jo. Teeriä on kyllä niin pomppinut koko ajan. Kyllä tämä on hyvä paikka. Joo. On se. Ei sitä käy kietämään. Käydään vielä, keitellään kahvit ja paistellaan makkarat tässä ja käydään vielä tuossa toisella puolella tuossa. Ampuu yksi koppelo sitten. Sounds like a plan. Niin. Sillä me tehdään. Niin sittenhän se Vielä käytiin tuossa
muutaman kilometrin puitasu tekemässä, niin oli siellä yksi koppelo ja yksi metto. Eihän tuo huomioon. Olemme tänään nähty niin paljon lintuja, että ei voi muuta kuin ihmetellä. Kyllä. Mutta justiin katoin tuossa, niin 8 tuntia on tälle päivälle kävelty. Että... No kyllä me varmaan 15 kilometriä on kävelty. Joo. Tälle päivälle. Että pitää siihen muutama lintu nähdäkin. Että muuten saattaa tulla aika pitkä. Jep, jep. Mä lähdetäänpä mökille ja pannaan linnut roikkumaan ja huomenna jatketaan. Joo, lähdetään vaan. Päivä on kävelty metässä ja mietittiin tossa, että niinku rillauspuuhin lähettäis. Meillä on tässä semmoinen perusaines 1,7 kiloa. Mettämiehen eväät illan päätteeksi. Moro. Taas mun tuon Matin kanssa lähdetty mettähommiin. Eilisestä kerrastahan meillä onkin jo 5 päivää. Tällä kertaa meillä on 3 päiväksi luvat. Sen verran täytyy myöntää, että kyllä mä tuossa viikolla jo polttelin sen verran, että kyllä mä kävin keskiviikkona yhden mutkan tuolla käveleskelemässä, mutta näihin maisemiin on kyllä aina mukava tulla. Tuossakin tänne kun lähdettiin, 10 minuuttia varmaan oltu autolta kävellyt, niin minun eestä pomppasi metto ja siihen oli varmaan semmoinen 70 plus matkaa koko ajan. Mutta se lähti kaartamaan Matille päin sitten, mutta harmittavasti meni kaukaa sieltäkin. Mutta tätähän tämä mettästys on. Pyyntiä, ei saantia. Viisi tuntia ja 10 kilometriä myöhemmin. Reppu on vielä tyhjänä ja niin tuo näyttää metätkin, että nyt on semmoinen päivä, että linnut ei meille hirveästi näyttäydy. Pari mettoa ja yksi pyypoiku. Siinä on mitä tullut vastaan. Kovaa porina koko ajan. Onko hieno näkö? No Matti. Riekkoja 3 oli tässä. Molemmat ammuttiin tästä yhdet. Niin sehän on ihan... Se meni ihan sillä mukavasti. Komia värisiä ovat tähän aikaan. On ne. Kyllä ne vaikka ollut jo niin paljon. Tässä on yksi vielä ees. Siinä pitäisi olla yksi. 20 metriä. Pitäisi olla tässä 2 laskeutui ja toinen nousi. Se. No se yksi on tässä meidän nenä eesä nyt. Komia riekko. Näin se on taas mettästyspäivä pulkassa. Ihan hyvin tästä loppuviime meni. Aamulla käveltiin 10 kilometriä tyhjää ja ajateltiin, että lähdetäänpä tuommoinen pikkulenkki vielä kiertään tähän. Ja niinhän se meni, että
Riekot saatiin molemmat. Ja 2 päivää vielä jäljellä. Aurinko paistaa. Mukava juttu. Mystinen metsätyömies on käynyt taas täällä. Sillä on ollut oikein kunnon savotta tässä kohdassa. Huomenta. Morjesta taas. Taas oltais me täällä. Kyllä. Marraskuu on tullut ja tässä pari viikkoa kun sitten käytiin, niin ajattelin, että tällä kerralla on lumi maassa, mutta eipä ole. Joo, ei olisi ikinä uskonut, että niin sulalla maalla saadaan tähän aikaan. Tämäkin kyllä on kuitenkin niin semmoista lumista aluetta. Mutta ei se, vähän tulleskelee päivä ja tiedetään, että tällä alueella lintuja on, niin lähdetään katsomaan. Joo, käytiin tuossa ajeleen pikkusen matkaa tuolla, niin näytti hirvimiehiä olevan, niin palattiin sitten tähän takaisin, mutta tämähän on hyvä paikka. On, ja pantiin varmaan vuoksi liivit päälle, että erotutaan. Tää lähdetäänpä käppäin. Näin me tehdään. Etkö yhtään nähnyt? Valitit väärän puolen. Näikö? Joo, mulla lähti naaras teeri 20 metrin päästä tuossa. Tuolla se oli tuossa, mitä tuntuu, matalaa katajikkoa. Hyvin se oli piipun päällä. Tätä naarasteeri niin en ammu ja teeret, kun on parvessa tähän aikaan vuodesta, niin onkaan siinä muitakin. Niin. Tätä lähden katsoa, onko siinä mustaa lintua vai niin. Ei siinä ollut. No niin. Mutta mä luulen, että meidän kannattaa tuohon iso tuo matala pusikko, niin kierrellä se läpi. Joo, no niin. Joo, tilannehan nyt semmonen, että tuossa teeriparvi istuu tuolla mäntyjen latvassa. Tästä paikasta just ne ei jää yhtään, mutta ainakin 10 siinä laskettiin niitä ja vähän tultiin tähän lähemmäs. Matti lähti hiipimään tonne ja katsotaan miten siinä käy. Kivärihän meillä tietenkin on autolla ja latvoissa istuvat. Nelisen tuntia on nyt kierrelty ja tapahtumia on ollut kyllä. Vähän väliä on sitä teeriä pomppinut. Yksittäisiä ja jokunen parvikin, mutta sen verran kaukana ovat olleet, ettei niihin ole yltänyt. Ainut oli tuossa aamulla se yksi naarasteeri, mikä lähti niin läheltä, että sen olisi voinut sitä ampua, mutta jätin siemeneksi. Mutta nyt kuitenkin päätettiin, että vähän tässä istuskellaan nuotiolla ja vetää henkiä ja suunnitellaan sitten vielä, että minne pälätään iltapäivällä. Joo, musta teeri lähti tuosta kaukaa, koska jostakin 60 metristä lähti. Komian näköinen oli kovasti. No niin, ne vaan näyttää, että tien varsille ne tulleen oli, niin ei sitä pääse mihinkään. Ja ihan siellä puusakin nähtiin, se oli iso parvi, mikä oli siellä. Siinä oli varmasti 20. Oli. Jotta tämmönen tappaus. Siinä on teeriä tuossa puussa, niin tuossa näkyy ainakin 2 setin tuossa. Kahvilla tässä istutaan ja 4 teertälle. Se ei tuho 100 metriä matkaa tuohon männikköön, missä ne siellä on. Mutta meillä ei ole pyssyjä tässä vieressä. No tuossa autossa. Auto on 10 metrin päässä, niin eihän puhettakaan, että sieltä voisi hakea pyssyä. Ne lähtee linnut lentoon ja muutenkin me oltaisiin sitten ihan auton vieressä, niin onpas meillä tässä nyt sitten niin kuin, mitä seurata kahvitunnilla. Tosiaan aivan näitä aukeita nyt kierrettiinkö tuuleen, niin melko paljon nähtiin teeriä ja kumpikin päästiin pari kertaa ampuukin, mutta tällä kertaa ei onnistunut. Mutta nyt se on ainakin toistettu, että silloin kun myrskyy tai tämmöinen tuuli on, niin linnut menee aavalle. Ja mä sanotaan, että me ollaan tämä viimeisen 2 tunnin aikana niin nähty tämän päivän oikeastaan kaikki linnut, 2 lukua. Varmaan 20 teertä oli tässä. Mutta se on mukava, että on lintuja. Mutta on hyvä jatkaa. Isäinpäivän aamu.
3 astetta on pakkasta ja aivan mahtava kirkas keli. Vähän tuuleskelee, mutta lähdetään katsomaan mitä tuota löytyy. Teeriä tässä ainakin näkyy tienvarressa istuskeleva ja toivottavasti sattuu taas kovaa. Tämä päivä oli sitten tämmönen. Kivat kelit kävellä ja vähän maisemia katseltiin ja oli meillä tilanteitakin. Tuossa Matti pääsi mettoa hiipimään kiväärin kanssa melko lähellekin, vaan ei sitten saanut kunnon asentua siinä ja lintu karkasi. Muutenhan tämä on ollut vähän, että ei latvalintuja yritettiin tälle päivälle katella, vaan ei ne linnut aina tee niin kuin me halutaan. Mutta tämmöstähän se on. Aina ei saalista saa. Ja nyt meillä kuitenkin on semmoinen tilanne, kun isänpäivä on, niin meillä on rouvat luvannut tehdä meille riistaruoan tuonne ottaa mökille, niin sitä lähdetään syömään. Ei yhtään hulluman näköinen auringon nousu. 2 teertä on puissa tuolla 250 metriä, 300 metriä ja 3 lensi just tuossa välissä. Vähän ovat kaukana, ettei viitti yrittää. 2 on muuten jo repussa.